Siinä on liput HJK FC Schalke on 04 matsiin. Eli HJK Saksa matsiin. Suomi-Saksa, joka pelataan huomenna. Sonera Stadiumilla. Sonera pohjoispäädyssä on näköjään koi. Tämmönen paperi, ja miksi pitää mennä isotään? Tämä on lippasi. Esikä sivu kokonaisuuden sisäkäynnin yhteydessä. Miksi pitää koko lippasi sitä? Varsinkin, että sinne mainoksi voi. Tuossa on viivakodi, jolla pääsee sisälle. Ja tuossa on viivakodi, jolla pääsee sisälle. Tämmönen syntymäpäivälahjan sain isoveljeltäni. Siinä mun serkulle, sillä oli syntymäpäivälahja. Mennään huomenkohan matsiin. Kaikkea, minkälainen tulee olemaan.